Katsotaan yhdessä sun kanssa, miltä liike tuntuu, miltä se ero tuntuu silloin, kun liikkeen suorittaa tietoisella keskivartalon tuen aktivaatiolla versus sitten, kun sä teet sen ajattelematta sen enempää sen aktivoimista. Eli keskivartalon tukihan muodostuu pitkälti tästä poikittaisesta vatsalihaksesta, joka työskentelee yhdessä pallean ja lantion pohjan kanssa. Ja silloin kun se aktivaatio toimii, niin silloin sun selkä ei kuormitu liikaa, koska myöskin tämä keskivartalon etupuoli pystyy ottamaan vastaan jopa 40% koko keskivartalon kohdistuvasta kuormituksesta. Lähdetään tekemään. Käy selin makuulle polvet koukussa. Ja sä voit pitää kädet tässä sun vartalon vieressä. Mä pidän niitä täällä ylempänä, niin sä näet selvemmin, mitä tässä vatsan ja selän alueella tapahtuu. Nyt esimerkkiliikkeeksi mä oon valinnut lantion noston. Eli lantion nostossahan lantio nostetaan ylös käyttämällä pakara- ja takareisilihaksia. Ja lantio sijoittuu samaan linjaan polvien ja olkapäitten kanssa. Kokeile tehdä nyt ihan sillä tavalla, miten sä normaalisti tekisit tämän liikkeen. Eli tästä nostat lantion ylös ja lasket sen alas. Niin kuin sä tunnet, niin työn tekee suurimmilta osin nimenomaan pakarat ja takareidet. Nyt me voidaan muuttaa tämä liike koko keskivartaloa treenaavaksi liikkeeksi ja samalla myöskin saada tähän ihan erilaiset tehot ja tuntuma aikaan, kun me keskitytään siihen poikittaisen vatsalihaksen aktivointiin. Nyt kuvittele sulle häntä, eli sun häntäluusta jatkuu vielä häntä. Ja nyt tässä uloshengityksen aikana, niin vedä ikään kuin sitä häntää sun jalkojen väliin, ihan niin kuin saisit koira, joka nyt pelkää, eli se vetää sitä häntää tonne jalkojen väliin. Mitä tässä tapahtuu? Sun lantio kallistuu taaksepäin ja sä tunnet, kuinka sun alaselkä painuu tuohon alustaan. Nyt samaan aikaan sä pikkusen kevyesti vedät napaa sisäänpäin kohti selkärankaa. Älä pidätä hengitystä, äläkä jännitä liikaa niitä vatsalihaksia, vaan sun tehtävä on nyt keskittyä siihen pitämään sitä häntää siellä jalkojen välissä, alaselkää alustassa ja napaa ihan pikkusen vedettynä sisäänpäin. Nyt tästä sä nostat lantion ylös ja pidät tämän tuntuman. Eli silloin kun sun poikittainen vatsalihas on aktivoituna, niin silloin myöskin sun häpyluun ja rintalastan välinen etäisyys lyhenee. Eli tämä liike, kun sun lantio kallistuu taaksepäin, alaselkä painuu alustaan ja se häntä menee sinne koipien väliin, häntäluu nousee pikkusen niin kuin tonne etu-yläviistoon, niin silloin tämä etäisyys tässä edessä lyhenee. Eli silloin kun sä oot täällä ylhäällä, vaikka sä nyt et tunne sitä lattian kosketusta täällä sun alaselän alueella, niin sä kuvittelet, etkä vaan kuvittele, vaan pidät häpyluun ja rintalastan välisen yhteyden mahdollisimman lyhkäisenä. Silloin sä tiedät, että sun keskivartalon syvätuki, se poikittainen vatsalihas on aktivoituna ja se tukee myöskin sun selkää tässä liikkeessä. Laske alas lantio. Pidä koko ajan se lantion kallistus taaksepäin. Häpyluun ja rintalastan välinen välimatka edelleen lyhkäisenä. Ja jälleen nostat ylös ja laske alas. Pidä koko ajan se sama lantion asento. Nosta ylös ja laske alas. Niin kuin sä huomaat, niin nyt sä et ainoastaan tee tätä liikettä pakaroilla ja takareisillä,
vaan sun koko keskivartalo osallistuu siihen liikkeeseen. Nyt, niin kuin mä sanoin, tarkoitus ei ole missään vaiheessa pidättää hengitystä. Eli poikittaisen vatsalihaksen koren aktivointi ei tarkoita sitä, että sä pidätät hengitystä, vaan hengityksen pitää soljua luonnollisesti koko liikkeen ja suorituksen ajan. Nyt silloin, kun sulla on se aktivaatio täällä päällä ja sä pikkusen vedät napaa kohti selkärankaa, niin silloin sä et pysty hengittämään sitä täyttä vatsahengitystä, vaan sä viet sen sisäänhengitetyn ilman enemmän tänne kylkiin ja selkäpuolelle. Me voidaan tehdä tähän vielä harjoitus, miten se käytännössä tapahtuu. Eli uloshengityksellä sä aktivoit ensin keskivartalon syvän tuen, puhalla rauhallisesti suun kautta ilma ulos. Käännä lantiota niin, että se häntä menee koipien väliin, alaselkä painuu alustaan ja vedä napaa kevyesti sisäänpäin. Nosta lantio ylös, suoraa linjaa polvien ja olkapäitten kanssa. Häpyluun ja rintalastan etäisyys on lyhyt. Nyt sisäänhengityksellä nenän kautta sä voit kokeilla. Laajenna sun kylkikaaria sivuille ja työnnä mielessäsi sitä sisäänhengitettyä ilmaa enemmän tonne selkäpuolelle myös. Vatsa pysyy koko ajan litteenä, napaa kevyesti, ei runnomalla vedettynä sisään. Ja uloshengityksellä suun kautta kyljet palaa takaisin paikoille. Eli sä voit periaatteessa pitää sen aktivaation koko ajan päällä ja samaan aikaan hengität, ainoa vaan, että se sisäänhengitys suuntautuu enemmän kylkin ja selkäpuolelle. Näin, sä voit jatkaa lantionostoliikkeitä pitämällä sen aktivaation koko sen sarjan ajan päällä. Sä voit tehdä niin monta toistoa, niin kuin susta hyvältä tuntuu tai mitä sun harjoitusohjelmassa, treeniohjelmassa on. Ja nyt sä voit kuvitella, että tämä sama aktivaatio, jos sä otat tämän mukaan esimerkiksi, jos sä oot tottunut tekemään vatsarutistuksia, jos sä otat tämän aktivaation siihen mukaan, niin se aivan eri tavalla puree se harjoitus, se treeni sinne sun vatsaan, kuin jos sä tekisit sen ilman sitä tukea. Ja niin kuin mä oon monesti muilla videoilla kertonut, niin vatsarutistusten istumannousujen tekeminen voi olla jopa haitallista niissä tapauksissa, kun tämä poikittainen vatsalihas on heikko taikka laiska. Ja sitten jos sulla vielä on esimerkiksi vatsalihasten erkauma, joka meillä monella on siitä pahemmin edes tietämättä, niin silloin se aiheuttaa se tuen puuttuminen sen, että kun sä lähdet nostamaan, ponnistamaan ja pinnistämään missä tahansa liikkeessä, niin silloin se se paine pääsee siellä vatsassa purkautumaan sen heikon poikittaisen vatsalihaksen kautta tänne eteenpäin. Sun vatsa pullistuu. Eli sä tavallaan niin kun, sä teet vatsaliikkeitä, mutta samaan aikaan sä venytät ja pullistutat niitä sun vatsalihaksia, niin silloin sä teet ihan turhaan sitä liikettä, koska sen liikkeen vaikutus on just päinvastainen kuin mihin pyritään. Mutta silloin kun sä otat sen aktivaation mukaan, eli uloshengityksellä painat alaselän kiinni alustaan, nostat sitä häntää tonne koipien väliin ja pikkusen vedät napaa sisään. Ja siitä kun sä nouset vaikka vatsarutistusta tekemään, niin silloin tää sun vatsa pysyy tasaisena, koska se poikittainen vatsalihas on nyt aktivoituna siellä, se hallitsee sen paineen, se ei päästä sitä purkautumaan tänne eteenpäin, se ei venytä vatsalihaksia tänne eteenpäin, vaan se on tiukkana ja pitää kaiken tiiviissä paketissa. Eli tämä on sen keskivartalon syvän tuen aktivaation merkitys näissä liikkeissä. Tämän kun sä otat mukaan ihan arjenkin liikkeisiin, mitä tahansa sä teet, niin se liike alkaa tuntua kevyemmältä, koska sun koko kroppa osallistuu siihen ja se tukee todella myöskin sun selkää ja koko rankaa kaikessa liikkumisessa. Ja tämä aktivaatio, jos sitä ei ole koskaan tietoisesti osannut käyttää ja jos huomaa ja tietää, että se ei toimi kunnolla tai on heikko, niin silloin sitä saadaan heräteltyä, se saadaan toimimaan, kun sitä treenataan tietoisesti täsmätreenein
tietyn aikaa, että se iskostuu sinne sun hermostoon, jotta lihakset osaa sen aktivoida liikkeisiin automaattisesti sitä sen enempää ajattelematta. Se vaatii tietyn ajan ja tietyn frekvenssin niiden harjoitusten kanssa, jotta sä pystyt tavallaan niin kuin sisäistämään sen ja siitä tulee sulle automaatio, sun kropalle automaatio. Se alkaa toimimaan tietyllä tavalla, mitä sä sille opetat, ilman että sä joudut joka kerta ajattelemaan tätä asiaa erikseen. Yes, eli tässä oli nyt keskivartalon syvän tuen aktivointi liikkeessä ja miltä se tuntuu.